Nyt ollaan täällä Lahdessa Kärpäsen koulun lähiliikuntapaikan vieressä. Tämä kokonaisuus palvelee kaikkia kaupunkilaisia. Ei pelkästään vaan koulun käyttöön, vaan kaikilla on vapaa pääsi tänne käyttämään näitä aktiviteetteja, mitä tänne on rakennettu. Täällä on muun muassa kaukalo, joka jäädytetään talvelta luistikentäksi. 40x60 kokoinen jalkapallokenttä. Sitten taustalla oranssina alueena näkyvä lähiliikuntapaikan yksi ehkä merkittävin osa niin lasten terveyden ja hyvinvoinnin kannalta on kuntoiluvälinen ryhmä, jossa sitten pääsee roikkumaan tekemään temppuja ja koordinaatioharjoitteita ja kaikkea mahdollista. Ja sitten meillä on katukoriskenttä vielä tuolla ja mölkylle ja petankillekin oma alue varattuna.